Et itselleni niinku sellainen isoin kuitenkin asia on se, että tuossa kun on pelannut monien hienojen persoonien kanssa ja on ulkomaalaista ja suomalaista, niin se, että kun pelaajat on lähteneet seurasta pois, niin se palaute, mitä heiltä on itse saanut. Tuossa on niinku muutamia ulkomaalaispelaajiakin on lähtiessään sanonut, että olet niinku hieno ihminen ja sinun kanssa oli hieno tehdä töitä. On se sitten 1, 2 tai 3 vuotta, niin kyllä se kuitenkin on se juttu, mikä lämmittää omaa mieltä kaikkein niitä. Tuolla koulukentällähän se kaikki alkoi. Et joka ikinen päivä koulun jälkeen niin kentälle ja keliko keli. Ja sitten jos oli tosi kurja keli, että pyrytti lunta tai jotain, niin sanoi, että elä hyvä poika nyt lähet, ei siellä ole enää ketään. Niin hän sanoi aina, että on siellä se yksi räkköläinen. Eli sieltä löytyi toinen samanhenkinen kaveri ja tämän räkköläisen kanssa on ystävyys säilynyt näille päiville. Ehkä jo 11 vanhana. Suuri pyöritys, että pelasin jääpalloa pari vuotta ennen sitä ja luokkakaverit sai houkuteltua sitten mukaan ja pesäpallo oli kesäsi lajina ja muutenkin niin tuntui, että se pesäpallo oli vähän niin kuin ykköslaji siihen aikaan vielä, mutta lähdettiin kokeilemaan sitä jääkiekkoa ja sitten niin Ketterässä juniorivuosia aina 15 ikävuoteen asti, että sitten niin piti tehdä päätös, että kumpaa lajia satsataan ja jääkiekko oli valinta ja sitten tuli mahdollisuus lähteä Saipaan, niin se pesäpallo sitten jäi siinä kohtaa, että silloin rupesi sitten panostaa ihan tosissaan jääkiekkoa ja ruvettiin reenaa 2 kertaa päivässä kesäsi ja silloin ei enää sitten ollut pesäpallolle tilaa. Joo, Villestä minulla on muistoja alun alkaen, niin voi sanoa, että junioripelaaja, kun kehittyy, menee eteenpäin ja aikuistuu, niin siinäkin tulee muutoksia. Mutta Ville kohdalta niin voi sanoa ihan suoraan, että Ville oli hyvin samatyylinen kuin tänä päivänäkin, että nuoren poikana jo, että oli hyvin vaatimaton nuori ja teki työt niin kuin viimeisen päälle, niin kuin tekee tähänkin nytkin. Ja se oli hänessä niin kuin semmoinen itsessä. Se oli häntä itsensä, että sanotaan, että tällaiset toimintatavat ja näin ei varmaan hirveästi ole muuttunut. Se oli silloin jo mitä se nytkin on. Että se on jännä juttu, että jotkut muuttuu tosi paljonkin. Joo, Ketterässä pelasin jossain vaiheessa vuotta vanhempien kanssa. Purolha Esko oli siinä vanhempien porukassa, 81 porukassa coachina ja otti minut sinne. Ja itse asiassa ensin kun aloitin jääkiekon, niin pelasin pakkina. Ja sitten kun siirryin vanhempiin, niin Esko teki sitten minusta hyökkääjän. Ja silti ollaan edelleenkin. Mutta silloin kun menin Ketterään, niin kaveri isä oli siinä coachina. Ja taisi olla aika ehkä toiset kolmannet treenit, niin sanoi, että nyt tehdään kohosta NHL-pakki. Ei tehty sitten. Sitten jossain vaiheessa siirryin hyökkääjäksi. Ja, mutta onhan sitä pakkina tässä vielä liigassakin tullut välillä pelailtu. Ville nostettiin 82 ikäluokasta 81 ikäluokkaa juuri sen takia, että hän oli ikäluokkansa niin kuin selkeästi niin kuin kärkipelaaja Imatra-Ketterässä. Sitten meillä lähdettiin niin kuin selkeä tavoite, että nuoremmassa C-stä lähdettiin rakentamaan juttu, että CSM-karsintaa sitten seuraavan vuonna. Että ja sillä tähtäimellä Villekin otettiin siihen mukaan sitten, että se pystyy ja mahtuu sinne 3 kenttää pelaamaan vuoron varmasti. Ja siltä pohjalta lähdettiin sitten nostaa häntä. Ja
Eli jos oli se ikäisenä, sitten kun tarjoutui, että valmentajat oli sitä mieltä, että niin se oli Pohjola-leirin jälkeen. Kehityksen kannalta niin kuin olisi siirto. Ja sitten pojakas juteltiin ja hän oli itse sitä mieltä, että hän haluaa lähteä. Niin sitten ruvettiin kotipuolessa järjestää työasioita, että minä siirryin osapäivätyötä tekemään, että pystyin kuljettamaan, kun täältä ei tosiaan lähtenyt ketään muita sit silloin samaan aikaan. Sitten Joutsenosta tuli pari poikaa ja se oli minulle kuin lottovoitto. Aina sitten sai joka kolmas reissu niin heittää vaan Joutsenoja. Tai niin kuin, että kolmas reissu vaan olisi Lappeenranta, että muut tuohon Joutsenoista taettiin kimpassa. Ja 81 syntyneitä pelaajia, se tuli Sompi Teemu ja Huhtasen Jarno ja Karhu Tommi, niin siinä samassa yhteydessä tuli Kohon Ville, vuoden nuorempana kuitenkin, mutta tuli Lappeenrantaan ja siitä se sitten alkoi hänen uransa täällä Saipassa ja meidän yhteistyö sitten P:ssä muutama vuosi ja sitten A:ssa reilu pari vuotta vielä siihen. Että äitin kyyvissä kulin paljon ja sitten se jossain vaiheessa vähän helpotti, meitä oli useampi kaveri Imatralta ne kimppakyydeille ja sitten Joutsenosta oli vielä pari kaveri pelasi 82, tässä on maikäluokan pelaaja, pelattiin samassa joukkueessa, niin sitten äiti aina heitti siihen niin, ja sitten välillä siitä jätkiä kyyvissä tänne. Että kyllä se aika ruljanssia oli ja silloin ei ollut motaria tuossa vielä, leveitä motaria. Kyllä se aika kikkailu välillä oli ja välillä tultiin mummon kyyvissä ja punainen Fiesta paino kutosti ja täes taas. Kyllä tietysti piti iso hatunnosto niin varsinkin vanhemmille äitille siitä, että on jaksanut sitä rumpaa. Ja sitten sama kun tultiin jostain pelireissulta, niin äiti tuli hakemaan sitä aina keskellä yötä. Että kyllä se on ollut niin tosi haastava hänellekin, mutta niin kuin sanoin, täytyy olla kiitollinen, että on jaksanut siinä vaiheessa sen ruljanssin läpi. 17-vuotiaana sitten homma helpottui, että muutin Lappeenrantaan, niin sitten jäi ne kuskihommat vähän vähemmän. No, miehän oli 17 silloin, kun minä muutin tuonne Lappeenrantaan Savonlinnasta. Ja siellähän sitä sitten harjoiteltiin ja touhuttiin ja Ville oli varmaan ensimmäisiä kavereita ja Pakkarisen Teemu ja näitä nuorempia äijä sitten siellä kenen tutustui ja tietysti siinä oma aikansa meni, kun Savonlinnasta oli tavallaan lähtenyt niin kuin ihan umpimähkään sinne, ettei tuntenut ketään Lappeenrannasta ja näin poispäin ja tietysti Savonlinnasta pienemmältä paikkakunnalta tullut niin siellä käytiin aika kova koulu kaikin puoli siihen aikaan, että se oli vähän erilaista toimintaa kuin nykypäivänä on näillä nuorilla ja näin poispäin, mutta siellähän sitä sitten näiden siihen aikaan nuorien miehen Kohon Ville ja näiden kanssa touhuttiin ja Viltsuhan asui siinä, me asuttiin samassa talossa, se asui minun mielestä, olisiko ollut kutoskerros ja olisiko mulla ollut neloskerros, että me oltiin niin kuin siinä ihan lähekkäin ja siinähän sitä sitten touhuiltiin ja ehkä se koulunkäyntikin vähän niin kuin jäi vähemmälle sitten, kun meillä synkkäsi aika hyvin heti ja kuitenkin niin sitä kauttahan me sitten ruvettiin ystävystyä ja sieltä asti ja sitä nyt tässä yritetään aina keväisin vähän touhuta tuolla mökillä ja näin poispäin. Pitkosen Ilarin mökillä yleensä tapaaminen aina kauden jälkeen ja puidaan vähän, että miten on mennyt ja siellä pestään sitten edelliskauden pölyt periaatteessa pois. No joo, 17 vuoteen kun muutin, niin vähän tietysti kohti tuntematonta. Mutta yllättävän hyvin, ainakin omasta mielestä. Olin koulussa silloin tuossa ammattikoulussa putkipuolella ja se niin kontrolloi aika hyvin sitä. Että siellä piti ihan oikeasti olla paikalla aamulla ja näin, niin kyllä se kontrolloi sitä ihan hyvin sitä arkea siinä, niin ettei lähtenyt niin sanotusti lapasesta. Sitten tietysti illat ja viikonloput meni aika pitkälle hallilla ja pelireissuilla, että ei siinä oikein muuta ollut. Et sunnuntai-iltana kävin Imatralta tai äiti kiikutti viikon ruuat pakkaseen ja sitten niitä viikko lämmiteltiin aina tuossa noin. Mutta mulla oli sellainen hyvä, kun toi Mälkiä Heikki perheineen niin asu siinä ihan vieressä, niin sitten kävin aina välillä siellä syömässä, että Mälki ja Kristiina teki aina ruokaa ja
Mäkin ja Simo kanssa pelattiin sitten jossain kohtaa samassa joukkueessakin aika pitkään junnunakin. Niin siellä majailin sitä aika paljon ja vietin öitäkin siellä, että se kyllä jeesasi tosi paljon sitä alkuvaihetta. Mutta kyllä sitten jossain vaiheessa oli sellainen, että jos ei oltu Mälkiä löytä, niin sitten Simo oli Simo kämpillä yötä, että aika paljon oltiin sillä. Vietettiin aikaa kahdestaan ja kikkailtiin mitä kikkailtiin. Minä olen tuntenut Kolleni pikkupojasta asti ja halusi tulla Saipaan ja vanhemmat ajeli sitä sinne ja Kollehan siinä sitten ennen kaikkea niin oli semmoinen tyyppi, että halusi tehdä töitä sen homman eteen, mitä hänestä sitten tulikin, että harjoitteli hyvin ja etti apuja siihen ja sai tietysti meiltäkin jotain apuja niin poispäin. No Ville oli A-nuorissa, niin toki jo aikaisemminkin niin meillä ihan johtavassa roolissa ihan sen takia, että et itse otti sen roolin ja pystyi tekemään tulosta tietysti kiekollisessa pelissä, mutta myös johti sitä pelaamista myös sitten kiekottomassa roolissa, että oli hyvä aloittaja ja alivoimapelaaja ja näin poispäin, että juniorina oli niin kuin kärkikenttien roolissa siihen aikaan jo. Meillä oli tosi sellainen tiivis, hyvä kaveriporukka, mihin se oikeastaan niin kuin perustui se menestys sillä kaudella. Ja en nyt mitään tarkkoja tilastoja muista, mutta ei montaa peliä hävitty sillä kaudella runkosarjassakaan. Ja sitten playerit alkoi, niin muistaakseni plussi vasta oli eka playeripeli ja itsellä meni eka seras polvi sivusiden muistaakseni. Ja pääsin sitten vasta finaalivaiheessa mukaan takaisin, mutta silloin kyllä helpotti, että saatiin sitten apuja vielä edustukset. Siellä oli Hämäläisen Ville ja Tikkasen Harri ja Ylitorkon Jonia ja tällaisia tosi kovia pelimiehiä, niin meillä oli oikeasti silloin kova joukkue. No A-junnojen mestaruusvuosi oli kyllä huikea vuosi kokonaisuudessaan ja Ville oli iso osa sitä yhteistä nippua ja pelattiin silloin jo molemmat vähän liikaakin ja oltiin siinä niin kuin sellainen samassa joukkueessa koko ajan ja sitten pelattiin A:ta ja se on henkilökohtaisesti iso oli iso vuosi ja niin kuin sanoin, niin Ville oli yksi johtava pelaaja siinä ja silloin jo osoitti merkkejä siitä johtajuudesta, mitä on nyt nähty tässä vuosien saatossa ja oli jo silloin hyvä joukkuekaveri ja otti kaikki huomioon ja ehkä saattoi toista Villeä eli itseäni kukopoikaakin joskus vähän sitten sanoikin jotain, mutta semmoista se oli, mutta oli tosi hyvät muistot, että sieltä pilkisti se semmoinen johtajuus ja tekemiseen keskittyminen ja semmoinen kyllä jo siihen 2002, että no tietysti A-junnojen mestaruus silloin, että se oli aika huikea kaikin puolin, että meillä oli hieno joukkue kaikin puolin silloin ja sai olla osa sitä, että Tepsi vasta oli finaalit taidettiin eka matsi hävitä 6-1 tai jotakin Turussa ja siellä vähän niin kuin huudeltiin, että ei mitään saumaa ja näin, mutta niin vaan sitten voitettiin kuitenkin mestaruus ja se oli kyllä makea juttu, että halli oli ihan täysi ja se viimeinen peli, niin se oli 2-2 ja meni sitten jatkoajalle ja mentiin kolmannen erän jälkeen mentiin koppiin, niin siellä oli jotkut Arnoldsin munkit kannettu sinne koppiin. Olisiko ollut Wexström ja Antti, kun se näki ne donitsit siinä, niin lähti aika nopeasti siitä pöyvät pois. Sitten oli jatkoaika. Ainakaan osa ei tiennyt, että kaikki luulivat, että palataan, kun jatkoaika loppuu, että sitten alkaa uusi jatkoaika. Ja oltiin 20 minuuttia pelattu, oltiin lähes niin päätyplankeista ulos, että lähdetään koppiin. Niin ei, että nyt on rankkarikisa ja muutama sellainen, että mitä ihmettä. No ei mitään, vedetään rankkarit ja meidän Ylitorkon Joni sitten ratkaisi. Saipa pelaaja numero 82, Joni Ylitorkon!
siitä on kyllä ihan tosi, tosi makeat muistot edelleenkin. Ja niin kuin sanoin alussa, se oli tiivis porukka ja meillä on ollut pyritty pitämään 3 vuoden välein näkemään porukan kanssa. Ja aina kun ollaan yhteen kasannuttu, niin osa on ollut niin ihan tosi hyvä. Aina tietysti on jotakin poissaolijoita, mutta on niin edelleenkin niin ihan tosi, tosi tiivis ryhmä. Ja moni niin edelleen hyviä ystäviä itselleenkin siltä ajalta, että taidan olla. No en ole itse asiassa ainut, kyllä Tikkasen Harri taitaa pelata kuitenkin vielä, mutta vähin rupeaa käymään neukot. Siitä tietää, että aika paljon aikaa on mennyt siitäkin. Minä muistan sen, kun ne voitti sen A-nuorten Suomen mestaruun. Sitten ne meni johonkin syömään, kun Saipa tarjosi ruuat niille. Minä seuraavan päivänäksi minä haisen kotia. Joutsen on suoraan ajetti. Niin se sanoo minulle, että uskot siihen ukko yhden jutun, minä on mikään. Sanoo, minä pelaan vielä SM-liigaa. Että hän tekee kaikkensa. No joo, 2001 pelasin ensimmäisen liigapelin. Eka peli oli Helsingissä, pääsin mukaan sinne. Niin, ja en pelannut kyllä vaihtoa, että kattelin ja ihmettelin sitä meininkiä siellä. Mutta olisiko sitten Jyväskylässä ollut samana vuonna, silloin 2001, niin pääsin sitten pelaamaankin jonkun vaihon. Niin. Olisiko se tammikuuta sitten ollut 2002, niin kotipelissä IFK:ta vastaan, niin pääsin tekemään ensimmäisen liigamaalin. Muistaakseni Jan Lundeli selän taakse. Hauska yhtymä, että nyt pelasin vielä Jan Lundeli vasta tälläkin kaudella, mutta taidettiin hävitä se peli 5-2. Muistan, että Kallioniemen Riku teki toisen maalin. Sanoin vaan pelin jälkeen, että mitäs me maali teki. Sitten siirryin oikeastaan pelkästään seuraavana vuonna niin liigan mukaan, että muutama A-pelin pelasin, mutta kyllä se oli sellaista, että paljon pelattiin 3 ketjulla ja tietysti nuoret jätkät oli siellä 4-ketjussa, että se oli vaihto silloin tällöin, mitä sai jossain pelissä, ei päästy pelaamaan ollenkaan. Ja Saipa tasoitti 1,5 minuuttia myöhemmin. Asialla oli Ville Koho. No ihan sellainen oikeastaan, niin siinä meni, no eka vuosi meni oikeastaan täysin sellainen ja toinenkin vuosi osittain. En muista sitten missä kohtaa, niin kausi oli mennyt huonosti ja myytiin sitten jätkiä, niin sitten tavallaan pääsi ensimmäistä kertaa vasta ihan oikeasti pelaamaan. Ja pelattiin 3 ketjulla niin loppukausi, en muista monta peliä, mutta kuitenkin, että sitten sai itse pelata oikeastaan niin paljon kuin vaan jakso. Ja se on varmaan niin oman kehityksen kannalta ollut sit se tärkein asia siinä kohtaa, että on päässyt oikeasti pelaamaan ja näki, että pystyy pelaamaan ainakin näin jälkikäteen ajateltuna, niin vaikka sen siinä kohtaa joukkueen kannalta tuntui kurjalta, mutta henkilökohtaisella tasolla niin se saattoi olla niin kuin käänteen tekevä juttu omalle uralle. Mälki ja Heikki tuli sitten valmentajaksi ja oikeastaan niin Mällin aikaa, niin Mälli teki minusta sitten viimeistään liigapelaajan, että arvostan niin häntä valmentajana kyllä tosi suuresti ja olen kiitollinen siitä, mitä hän silloin teki. No ei, Kollehan oli ensinnäkin pelaajana, niin lähinnä sitten aina minun urallani enemmän ehkä puolustusvoittona sentteri ja hyvä pelaaja ja joukkuepelaaja ja sitten noi vahvuudet oli siinä, että alivoiman pelaamisessa ja tällaisessa ja sitten siinä, että sen ajan liiga oli semmoinen, että siellä oli kuitenkin niin vahvoja joukkueita ja vahvoja kentällisiä, että Kollen kenttä aina rakennettiinkin siihen malliin, että se
he pelasivat aina näitä vahvoja vastaan ja otti tärkeitä omapääaloituksia ja eliminoi niitä kenttiä. Et se oli se päärooli silloin ja hoiti hyvin, nöyrästi ne ja hoiti hyvin kyllä. No joo, mä niin kun tulin, totta kai se vastuu, tietysti se pitää itse ansaita, mutta sain silloin ihan aidosti mahdollisuuden. Ja se oli sellainen vanhan liiton valmentaja. Kuri oli sitten ihan oikeasti kovaa ja vaatimustaso oli ihan älyttömän kovaa. Siellä ei niin katsottu läpi sormia yhtään mitään. Ja jos ei ollut mitään sanomista, niin kyllä Mälli sit keksi aina välillä jotain sanomista. Se oli oikeasti aika kova koulu ja sitä ollaan juteltu niin kuin monen muun kanssa, ketä silloin oli noita nuorempia kavereita. Ei se välttämättä aina tuntunut hirveän kivalta, mutta tarkoitusperät oli kuitenkin hyvät ja moni äijä niin kehittyi paljon hänen alaisuudessaan. Mutta Kurri oli kova. Joo, eli tuo Selini Atu tuli 07 päävalmentajaksi ja oli ollut siinä jo Mällin apukoutsina muutaman vuoden ja se oli sitten oma ensimmäinen vuosi kapteenina, kun Atu aloitti päävalmentajana ja siinä oli ollut itse asiassa 05-06, niin pelattiin puoliväli edes HIFK:ää vastaan. Se oli niinku ensimmäinen sellainen, no ensimmäistä kertaa oltiin playereissa itse asiassa niinku liigapelaajana, niin 4-2 hävittiin sitten se puoliväli-eräsarja, mutta se oli tosi hyvät muistot myös siitä joukkueesta ja Matu oli silloin mukana apuvalmentajana. Sitten Atu tuli siihen 07, niin se oli hyvä. Mä muistan jo aina sen. Meillä oli ensimmäinen palaveri, kun Atu oli päävalmentajana. Ensimmäinen juttu, mitä se sanoi, että siivotkaa koppi. Tultiin äijien kanssa sellainen, että mitä? Niin kuin vähän aikaa, varmaan 10 sekuntia katseltiin sen, että no, siivoamaan. No ei muuta kuin lähdettiin jätkeekaan siivoamaan koppia. Ja sitten sieltä tuli sellaisia 3-4 jätkän ryhmiä, että hei, ottakaa työ tosta noin ja me otetaan täältä ja näin poispäin. Ja tunnin verran siivottiin koppi siistiksi ja noin muuta kuin sitten uudestaan istumaan siihen palaveripöytään. Ja sitten käytiin kaikki arvot läpi. Niin kuin useampi palaveri pidettiin sen kesän aikana ja pilkottiin ne, niin kuin mentiin oikeasti ihan ruohonjuuritasolle ja pilkottiin kaikki ihan viimeisen päälle. Ja tavallaan siitä niin kuin luotiin se pohja sille tekemiselle. Atun aikana ei menestystä ei tullut. Pari kertaa oltiin ihan viimeisessä pelissä ratkaisi, ei päästä playereihin, mutta se niin kuin, tavallaan se tekemisen taso ja se vaatimustaso, mitä se arjessa ja joukkueessa pitää olla, niin Atu teki sen kanssa tosi hyvää työtä ja loi sitä pohjaa niin kuin tavallaan tulevaisuudelle. Mutta hänestä on kyllä tosi lämpimät muistot ja arvostan hänen työtään erittäin korkealle. Hänen kanssa oli jotenkin helppo niin kuin toimia. Kun itse tietysti olin kapteenin roolissa, niin meillä oli paljon sellaisia asioita ratkaistavana, mitä ei välttämättä tarvitsisi olla. Ollaan jääkiekkojoukkueen arjessa, mutta niin ne saatiin kaikki ratkaistua ja se molemminpuolinen kunnioitus niin on edelleenkin nykypäivänä olemassa. Että hänelle on kyllä tosi kiitollinen, että hän on tehnyt seuran eteen niin tosi ison päivät. Ja tietysti tuossa lopusta vielä niin haluaisin Saipan kapteenia, niin Ville Kohoa sekä kiittää että onnitellakin. Toki kausi on kesken, mutta hänen aivan upeasta urastaa samassa liigajoukkueessa melkein 850 peliä. Ja voin sanoa itsekin häntä valmentaneena, niin aivan loistava ihminen ja huippupelaaja. Kiitos.
Ville Koho on todella monipuolinen ja lahjakas huippu-urheilija ja hän on ollut erinomainen esimerkki niin nuorille kuin vanhoillekin pelaajille ja kapteenina ja johtajana erittäin määrätietoinen ja luotettava ja oikeudenmukainen. Ja aina joukkueen etu ennen omaa etua oli oikeastaan se johtava ajatus hänen toiminnassaan ja on ollut näihin päiviin. Ihmisenä Ville ymmärrys siitä, että elämä on myös jäähallin ulkopuolella ja arvostan häntä niin kuin ihmisenä ja perheen isänä myös. Villen kanssa meillä alkoi yhteistyö vuonna 2005 ja oikeastaan meille molemmille tärkeä ja yhdistävä henkilö oli päävalmentaja Heikki Mälkiä, joka oli Saipan päävalmentajana ja erittäin tärkeä myös Villen uran alusta lähtien ja mullakin myös sitten tärkeä kollega, joka pyysi mua silloin Saipan valmennustiimiin ja siitä lähti sitten myös 7 vuoden yhteistyö Villen kanssa ja paljon muistoja, voittoja, tappioita, tiukkoja paikkoja, ilon hetkiä, yhdessä elettyä kilpailua ja elämää ja niistä on kiitollinen, että sain hänen kanssaan toimia. Niin, Peksi tuli 12-13 sitten päävalmentajaksi ja muista Peksi taisi ekaa kertaa soittaa minulle joskus tammikuun tienoihin, että hän olisi tulossa päävalmentajaksi. Vähän kyseli, että minkälaiset toimintatavat on siellä ja muuta ja näin. Ja tietysti Peksi oli ollut jo 2000-luvun alussa pelaajana, silloin kun itse olin tullut liikaa ja itsellä oli niin Peksistä tosi hyvät muistot. Että hän oli yksi niistä pelaajista, ketä otti nuoret vastaan niin avosylin ja oli meille kyllä sellaisena niin tavallaan mentorina ja henkisenä tukena aina. Et jäi niin tosi hyvät muistot hänestä. Ja silloin puhuttiin, kun Peksi lähti sitten jossain kohtaa pelaajana pois, niin puhuttiin, että eihän tätä tiedä, että voi se olla, että vielä kohdataan jossain vaiheessa. Silloin oli puhetta, että ehkä Kaukalossa vielä, mutta sitten tulikin tämä näin. Peksi tuli valmentajaksi. Se oli jotenkin tuli tosi hyvä fiilis heti siitä, että Peksi tulee tänne ja omaa kuitenkin vähän Saipa-taustaa ja näin, niin se oli kyllä niin kuin omasta mielestä tosi hyvä ratkaisu Saipalta ottaa hänet päävalmentajaksi. Kauteen kun valmistauduttiin, niin Markkanenhan se vissiin silloin tuli tuolta muualman kiertuelta pois, niin se oli tavallaan sellainen viimeinen ratkaiseva palane siihen, niin että se Jussin tulo, niin meni 2 päivää, muista kesällä oltiin jossain reenissä, kun jätkät vähän katteli sitä Jussi touhuu siinä, niin että uskaltaako tolle nyt edes puhua mitään tyyli, mutta siinä meni 2 päivää ja sen jälkeen se oli yhtä tivoli koko kaos. Mutta se Jussi tulo, niin se tavallaan oli ainakin omasta mielestäni ratkaiseva. Et se näytti omalle esimerkillä, että mitä on ihan oikeasti olla ammattilainen ja toisen tuohon meidän arkeen. Ja se oli sellainen viimeinen niitti. Toki meillä oli sitten niinku kokeneita vahvoja niinku johtavia pelaajia muitakin siinä. Että oli hämäläisen Ville ja venäläisen Sami ja tällaisia kokeneita tyyppejä. Niin se helpotti sitä hommaa, mutta kun tulin takaisin, niin kyllä se oli Köpin joukkue, mihin tulin ja oli hienoa olla osa sitä porukkaa ja osa sitä ydinryhmää, mikä sitten mihin Köpi luotti ja luottaa tietysti edelleen, mutta oli tosi mukava tehdä töitä yhdessä. On hieno persona, mikä ottaa kyllä kaikki huomioon, oli ne sitten nuoret pelaajat tai vähän vanhemmat. No joo, vuosi 2014 oli se kevät oli kyllä huikea ja vieläkin tulee kylmiä väreitä, kun sitä vähän miettii. Ja se oli niinku Villen, eli me tykkään sanoa Köpin ennemmin, jos se käy, niin Köpin niinku semmoinen
mun mielestä semmoinen osoitusvuosi vielä siitä kaiken sen lisäksi, mitä hän on niinku pelaajana tuossa Saipassa näyttänyt, niin vielä siihen, että pystyi niinku olemaan semmoinen selkeästi johtava pelaaja myös niinku tälleen niinku tulokseteon kannalta ja pelasi hienon vuoden siinä koko kauden ja niinku pelasi koko joukkueen ja se oli niinku hienoa aikaa viettää siinä niinku mukana ja joukkuekaverina ja tota, mut se minulle se jäi niinku semmoisena vuotena Köpistä mieleen, että se oli tosiaan semmoinen osoitus myös siitä, että pystyy niinku kaiken sen muun pelaamisen lisäksi, mikä me kaikki tunnetaan, niin pystyy tuloksetekoon ja johtaa joukkoja niinku siltäkin saralta etulinjasta niin sanotusti. Pelkästään hienoja muistoja siitä kaudesta ja muistan, kun ennen kuin playerit alkoi silloin, meillä oli Jyppiä vastaan, mikä voitettiin silloin seiskapelissä, oli tietysti varmaan yksi makeimmista matseista, missä on ollut mukana. Niin se oli 4-3 voitettiin se sarja ja se vikamatsi oli vähän niin kuin se sarja pienois koossa, että siinä tapahtui kaiken näköistä. Näytti ensin, että Jyppi voittaa sen pelin ja sitten tultiin tasoja ja mentiin ohikin siinä mielessä. Siitä jäi kyllä tosi hienot fiilikset ja muistot siitä, ihan vaan siitä yksittäisestä pelistäkin. Toki koko sarjastakin ja meillä oli ennen playereita, muista, olisiko joku Etelä-Saimaan toimittelu tuolla ylhäällä ja äijät taas siellä. Se oli sitä sekoilu. Joku oli tarjoulu vain, uskoiko siinä on kaksi tasoa, niin joku työnnettiin sinne väliin ja sitten muut työssä sitä kärri tuolla käytävään pitkin. Pyöritteli päätä se toimittaja, että mitä touhuu tämä oikein. Et sellaista se oli niin koko kauden läpi. Mutta positiivisessa mielessä. Ja sitten se niin oli sellainen, muistan jonkun pelin Tampereellakin, että hävittiin. En muista, oliko Ilvestä vai Tappara, vasta silleen väliin, mutta kuitenkin. Niin aina kun mentiin bussiin tappion jälkeen, niin se oli siinä. Että jos joku ulkopuolinen olisi tullut siihen, niin ei se olisi luullut, että me ollaan voitettu peli. Että se oli unohtanut niin samaa tien. Että se niin kertoi vaan siitä joukkueen niin tavallaan henkisestä tilastakin, mikä se oli. Ei sitä oikein voi kuvailla edes, että miten tiivis se porukka silloin oli. Ei ole ikinä ollut näin hyvät jääkiekkoilijana vielä ihan huikea matsi tänään ja huikea sarja ja onneksi kääntyi meidän voitoksi. Tuossa kun näit tuon purkukiekon, ei se varmaan ihan purkukiekko ole, eli siinä maalia varmasti yritettiin viimeinen maali 6-4. Minkälaiset fiilikset sillä hetkellä? Ei kyllä yritetty maali, että yritettiin saada vaan kiekko pois alueelta, mutta ihan huikeat fiilikset sen jälkeen, kun näkee, että se menee sisään. Ja sitten tuossa pelin jälkeen, kun summerisoin, niin en ole kyllä ikinä kokenut mitään tollaista. No, lähelle päästiin silloin, mutta ei sitten ihan riittänyt. Et kyllä se, vaikka se oli kaikkinensa tosi hieno kausi, niin on se sitten myös samalla urani kovin pettymys. Se yksittäinen peli, pronssipeli. Joo, meillä oli sitten välierien jälkeen, niin meillä oli viikko. No ei ihan viikko, mutta kuitenkin useampi päivä aikaa valmistautua siihen pronssipeliin. Kyllä se oli niinku ihan saman tien selvää, että halutaan se voittaa. Ei siitä niinku ollut kahta kysymystäkään. Kaikki oli siinä kyllä ihan aidosti mukana. Se ei vaan riittänyt sitten mutta ainakin omasta mielestäni niin tietysti puhutaan, että pitääkö pronssipeliä pelata ja näin. Niiden mielestä ei varmaan ketkä pelaa lähestulkoon joka vuosi finaaleissa, niin se varmaan tuntuu turhalta, mutta sitten niin kuin pienen seuran näkökulmasta, niin se on oikeasti ihan tosi iso juttu. Olen miettinyt sitä jälkikäteen, että kuin iso juttu se olisi ollut Lappeenrannalle ja
ja varsinkin Saipalle niin, ja koko tämän alueen kiekkoilulle, niin kyllä se vaan tärkeä ainakin omasta mielestä olisi. No se on ollut unelma, mitali on ollut unelma ja tavoite. Olen miettinyt sitä paljon ja kyllä se on se niinku monta kertaa miettinyt sitä pronssipeliä, että kuin lähellä se oli ja niinku sit pelin jälkeen moni pelaajista sanoi, että olisi halunnut ihan vaan sen takia, että siihen saat sen. Että olisit ansainnut sen, mutta sitten tässä kun asiaa on pyöritellyt kuitenkin, niin totta kai aina voitosta pelataan ja halutaan menestyä, mutta kyllä tuolla tapahtuu niin paljon kaikkea muutakin hienoa kuin pelkästään ne mitalit tai pelkästään ne voitot. Et itselleni niinku sellainen isoin kuitenkin asia on se, että tuossa kun on pelannut monien hienojen persoonien kanssa ja on ulkomaalaista ja suomalaista, niin se, että kun pelaajat on lähteneet seurasta pois, niin se palaute, mitä heiltä on itse saanut. Tuossa on niinku muutamia ulkomaalaispelaajiakin on lähtiessään sanonut, että olet niinku hieno ihminen ja sinun kanssa oli hieno tehdä töitä. On se sitten 1, 2 tai 3 vuotta, niin kyllä se kuitenkin on se juttu, mikä lämmittää omaa mieltä kaikkein eniten. Tietysti Villelle olisi myös suonut niin kuin SM-liigasta jonkun mitallin, että minä toivon, että se olisi täällä Saipassa jonkun mitallin saanut. Se näyttää kieltämättä nyt vähän vaikealta saavutukselta tällä hetkellä, että siinä olisi ollut semmoinen, minkä olisi hänelle suonut kyllä, että olisi myös päässyt vähän nostelemaan jotakin, että siinä on ehkä semmoinen asia, mikä Villen puolesta vähän harmittaa siinä jutussa. Joo, oli hieno nähdä valmentajana Ville. Ville oli jo kokeneempi pelaaja vielä, sitten löysi pelistä uusia ulottuvuuksia ja oli hieno juttu, että hän pääsi maajoukkueeseen myös näkemään sitä juttua Eurohockey-tuurille. Yksittäinen muisto, varmasti suurin muisto oli se, kun Seiska peli kisapuistossa Jyppiä vastaan ja Ville sitten lopullisen niitin tyhjään maaliin, mikä ratkaisi Saipalle jatkoon pääsyn ja voiton, niin se oli varmaan niin kuin semmoinen iso mitä muistaa, mistä Ville aina muistaa peliuralta. Edelleen alleviivaan niin kuin sitä kokonaisuutta, että mikä tosittenkin nuorempana oltiin samassa joukkueessa, ei niin paljon ehkä tekemissä, mutta sanotaan, että toi 2012-16 se väli, kun tuossa itse kisailla mukana, niin se oli se kokonaisuus, oli niinku se, mikä mun mielestä kannattaa niinku muistaa koko Ville-uraltakin, että yksittäiset voitot ja yksittäiset häviöt ja ne unohtuu, mutta sitten se semmoinen, mikä ainakin henkilökohtaisesti mulle jää mieleen ja varmasti uskon ja toivon, että se jatkuu niinku tästä eteenpäin, on niinku se matka on niinku ollut se juttu. Kaikki ne kommelluksine ja kaikki ne välillä otettu yhteen, välillä on niinku ihan sanasäällä mennyt kovasti ja välillä on naurettu ja välillä muistaakseni joskus itkettykin, mutta se matka on niin kuin ainakin minulle se juttu, mikä varmasti tässä kohtaa on niin kuin se aika iso homma monelle muullekin, että se jää itselle ainakin mieleen. Joo, se Sannin kaus sitten, niin silloin pelattiin CHL kanssa. Ja meillä oli hyvä CHL-menestys sillä kaudella. Tai pelattiin tosi hyvin kovia joukkoja vastaan ja voitettiin. Taidettiin mennä ekat playerikierrokseltakin vielä silloin jatkoon. Joo. Niin se niin CHL-menestys oli hyvä, mutta sitten jossain kohtaa niin alkoi liigassa vaikeudet ja se sitten päättyi siihen, että myytiin pelaajia ja pelattiin junioripitoisella joukkueella kausi loppuun, mutta se oli niin kuin itselleenkin, itse kävin silloin isossa selkäleikkauksessa ja olin
puoli vuotta pois peleistä ja sittenkin kun tuli peleihin, niin ei missään nimessä ollut niin täydessä iskussa, että kuitenkin pelikunnossa ja näin että tota, olin niin tavallaan sen eka puoliskon siitä kaudesta, niin olin kokonaan sairastuvalla ja katsomossa ja sitten siinä kohtaa, kun se näytti, että se homma ei niitä voittoja meinaa tulla niin millään, niin kyllä se niin aika pahalta itsestäänkin tuntui, kun ei pääse auttamaan sinne, niin jäälijätkiä ja sitten näkee sen tuskan siellä kopissa ja yrittää niin tsemppaa ja käy vaan asioita läpi ja ratkaista niitä, mutta tuntuu, että ei oikein niin se umpisolmu oikein niin aukea millään. No sit siinä kävi miten kävi, että pelaajat myytiin ja näin poispäin, mutta että se on monen niin sattuman summa, että niin kävi, eikä siitä, niin kuin, siitä voi ketään yksittäistä henkilöä syyttää, että kyllä se oli niin kuin ihan meidän kaikki ollaan siitä vastuussa, mitä sillä kaudella kävi. Ja siinä taas tultiin sitten vähän samaan, mihin viittasin silloin omaa uraa alkuaikoihin, kun pelaajat myytiin, niin sain paljon vastuuta ja muuta, niin siinä kävi vähän samalla tavalla sitten, että itse olin kyllä jo sitten se kokeneempi pelaaja, mutta että siellä niin moni nuori sai kyllä arvokasta kokemusta liigapeleistä. Ja varsinkin Tuohimaa Franssi, niin luulen, että hänen uran niin kannalta niin se oli iso tekijä, että missä hän nyt tällä hetkellä on, että pelasi silloin ihan kyllä huikealla tasolla, tai silloinkin jo. Ja muutenkin se tekeminen niin oli sellaista niin kuin se ammattilaisjoukkueessa pitää olla. Että Franelle sanoinkin sen kauden jälkeen, että tollaisia jätkiä tarvitaan kyllä niin kuin joka joukkueessa. Että on ylpeä siitä, miten pelasit ja mitä sait aikaiseksi. Ja tuli varmaan 50-60 torjuntaa per peli. Ja käyrät. No käyrät on itse tietysti allekirjoittanut varmaan alkuperäinen käyrä, mutta kyllä köpi aika käyrä on. Et käyrät oli niitä miehiä, jotka oli vähän vanhempia kuin muut ja pikkasen raihnasempia. Et oli vähän vaivoja muita päivästä toiseen, niin Hämäläisen Ville ja köpi ja minä ja muutama muu, niin siitä nuoremmatkin veisteli aika paljon huumoria, että se jäi kyllä elämään se käyräryhmä. No käyriin kuuluu muitakin, että käyrät on semmoinen vähän vanhempien miesten niin kuin lanseerama itselleen tämmöinen joukkio. Et siinä oli iältään vähän kokeneempia pelaajia ja muutama on lopettanut ja yksi vielä pelaa hetken aikaa. Ja sitten oli siihen kuuluu myös yksi tämmöinen pelaaja, joka ei ollut iältään ihan niin vanha niin kuin mitä passi näyttää, mutta oli kyllä muuten hyvin meitä muitakin vanhempia. Siitä voi päätellä ketä käyrissä on, mutta se oli yksi semmoinen sen ajan tuotos ja on jäänyt vahvasti elämään tässä niin kuin matkan varrella, mitä on kiva pitää yllä niin tätä käyräyhteisöä. Turussa oltiin aika monta vuotta huonekavereita siinä, niin siitä saatiin aikamoiset naurut, kun oltiin Inva huoneessa, että oli kaksi käyrää laitettu oli kaikki tukitoimet, että pärjätään yksi vuorokausi jossain Turun hotellissa. Jätket nauraa aika paljon niille kuville, kun sieltä otettiin. No Ville on hyvin rauhallinen, lyö villasukat jalkaan ja rupeaa katsoa ravilehteen ja spekuloimaan. Et sit siinä tietysti parannettiin aina maailmaa ja vähän pohdiskeltiin, mutta hyvin rutiineihin orientoitunut, että aina saman puolen sänkyä, ikkunapuolella ja ei tarvinnut ikinä miettiä, että kumman sängyn ottaa. Molemmat tiesi omat rutiinit ja kumpi lähtee aamulla ensin ja kumpi nukahtaa ensin. Et ei, kaikki oli hyvin niin kuin Ville nyt on, hyvin lepposa.
No joo, loukkaantumisia tietysti aina tulee pitkä ura takana ja en ole itsekään niiltä välttynyt. Että polvia on operoitu vissiin 3 kertaa, mutta ne nyt ei ole onneksi ollut mitään isoja juttuja. Että lähinnä vähän puhistuksia ja itse asiassa vielä todennäköisesti tämänkin kauden jälkeen pitää lähteä putsaamaan toinen polvi. Olkapää on mennyt, se on leikattu kerran ja silloin se oli ennen joulua meni musta kautta, mutta kuitenkin meni ja olkapää pelikanssiin vastaan tuli kova taklaus ja sitten niinku kuvista ei oikein löytynyt mitään ja pelasin kauden loppuun asti ja silloin kivut oli aika kovatkin aina kun taklaus tuli ja muuta niin hetki piti puhallella, mutta sitten kauden jälkeen löytyikin, että sieltä oli etu- ja takalaprumi revennyt ja siitä tuli 4 kuukauden huili sitten. Onneksi tietysti kesäaikaa, että kuntouduin just sitten seuraava kauden alkuun, että yhtään reenipeliä en kerennyt pelaa suoraan liiga-avaukseen. Se oli ehkä ensimmäinen sellainen isompi loukkaantuminen. Ja sitten on yksi pysäyttävä hetki, se oli Kalpaa vastaan, en vuotta muista siinäkään, mutta törmäsin tuohon Hartikas ja Teemu, ihan tahaton tilanne ja taju lähti ja löi pään sit jäähän, niin aivotäräys ja silloin taisi olla jopa 3 kuukautta pois. Et se oli sellainen ehkä niinku pysäyttävin loukkaantuminen, mitä itsellä on käynyt. Et silloin kyllä juostiin kaiken maailman lääkärit läpi ja sitten loppuviimeksi niin sain diagnoosin, että ei onneksi ole mitään vakavampaa. Tai vakava tietysti aina, kun aivotäräys tulee, mutta sen vakavampaa. Se kyllä vähän silloin pisti miettimään ensimmäisen kerran oikeastaan. Ja sitten tuossa 2016 leikattiin selkä. Et se oli oireillut pitemmän aikaa. Ja nelos-vitos, toi nikamaväli, niin luudutettiin kiinni ja sitten siellä oli pieni pullistumakin vielä kylkiäisinä, niin siitä kesti sitten 1,5 vuotta kuntoutuminen ja sitten kun pääsin pelaamaan, niin ei se kunto nyt niin hyvä ollut, mitä olisi vaadittu. Et se oli aika sitkuttelua sitten se kausi ja en vissiin pelannutkaan kuin 17 peliä sillä kaudella, että se meni totaalisesti ohi silloin, mutta hyvä, että se leikkaus tehtiin, että se varmasti toi itselle sen 2 vuotta ainakin lisää uraa. Ja tietysti paljon sen kanssa on pitänyt jumpata sen jälkeenkin ja edelleen pitää jumpata. Ja välillä sitä on teippailtu ja välillä tehty mitä vaan, mutta onneksi meillä on hyvä fysio ollut tuossa noin koko ajan. Ja se on niin omalta osaltaan mahdollistanut, että pystynyt pelaamaan sen leikkauksen jälkeenkin. Yksi sellainen asia, mitä on ottanut useasti esille sen jälkeen, kun olen valmentanut tässä vuosien saatossa, niin on siitä uhrautumisesta, joukkueen eteen tekemisestä, niin oltiin aajunnoissa jossain vieraspeli kiertueella ja Ville sitten pelin tiimellyksessä tietysti blokkasi jonkun vastustajan vedon ylivoimalla ja se tuli tuohon jalkapöytään. Ja hän ei siitä tietysti numeroa pitänyt siinä pelin aikana. Hän pelasi pelin loppuun ja pelin jälkeen sitten sanoi, että tuli aika paha paikka tuohon jalkapöytään. Ja seuraavana aamuna niin herättiin hotellista. Niin hän tuli ilmoittaa, että hän ei pysty edes tossua pitää siinä jalassa. Että se on niin turvoksissa jalkapöytä. Että varmaan murtuma siinä on, että hän ei todennäköisesti pysty pelaamaan, jos hän ei luistinta saa jalkaa. No ei siinä sitten mitään. Mentiin eteenpäin ja hän linkkaili siellä muuten mukana, mutta sitten hän oli huollon kanssa sopinut, että huolto käy hakemassa jäitä jo aamusta asti. Ja hän piteli siinä ennen peliä päivän mittaan jäätä koko ajan ja söi puranaa. Tietysti kipulääkkeenä siihen, kun se oli kipeä jalka, niin se sai sen verran sitä turvotusta laskettua, että mentiin hallille, niin hän sanoikin yksiköksi minulle, että hän haluaa kokeilla, että saako hän tuon luistimen jalkaa. Että jos hän saa luistimen jalkaa, niin
niin hän haluaa pelata. Ja sitten kysyi, että no oletko nyt ihan varma, että sanoit, että joo, ilman muuta hän pelaa, jos hän saa luistimen jalkaa. Että no, pelaa itse, tekee päätökset ja kokee, että pystyykö pelaamaan vai ei. Kaikkien yllätykseksi hän teki polkupyörällä siellä alkulämpöä, kun ei pystynyt mitään muuta tekemään, ei pystynyt juoksemaan, kun se jalka ei antanut yhtään periksi. Mutta hän sai sen luistimen jalkaa ja sinne huolto laittoi jotain pehmusteita ja Ville sitten pelasi sen pelin, että jalkapöys murtuma, mutta hän kuitenkin sitten uhrautui sellainen joukkueen eteen, että hän halusi pelata sen pelin. Et se nyt tietysti kuvastaa hänen sitä luonnettaan aika paljon. Et ei ole vastaavaa tullut uralla. Pitkä pätkä ollaan nykyisen vaimoni kanssa kuljettu tuossa noin ja lähestulkoon koko uraa ollut mukana ja sitten siihen on lapsiakin siunaantunut kaksi kappaletta tuossa matkan varrella ja kyllähän se iso merkitys on ja se, että aina kun sitten menee hyvin tai huonosti töissä, mutta tänne kotiin kun tulee, niin kyllä ne huolet ja murheet sitten yleensä aika nopeasti unohtuu, kun avaa ton oveen ja näkee lapset täällä näin ja pääsee niiden kanssa touhumaan ja muuta. Ja muutenkin niin tämä koko tukiverkosto, mitä meillä täällä näin on niin homma on kyllä toiminut ihan älyttömän hyvin. Ja välillä tunninkin varoitusajalla niin mummot on sännännyt paikalle hoitamaan lapsia ja pitää olla kiitollinen siitä, että se on niin omalta osaltaan mahdollistanut tämän, mitä tässä on itse tehnyt ja arki on pyörinyt tässä näin sen takia, että se läheisten ja tuki, niin se on kyllä ihan korvaamatonta, että homma on ylipäätään pyörinyt. Rauhallinen mies on kotona, että aina noin välillä yrittää lapset ja vaimo vähän haastaa, mutta en lähde mukaan siihen. Hyvin lepposaa oleskelua ja tietysti sitten lasten kanssa touhuumista ulkona tai sisälle. Jossain vaiheessa pojan kanssa niin pelattiin tosi paljon tuossa pihalla, kun ei vielä tyttö ollut syntynyt. Et sellaista on ihan normaali perhearke, ei mitään. Silloin tällä saata jopa ruokaakin tehdä. No joo, uran lopettamista onhan se ollut tuossa mielessä, niin kuin sitä on pyöritellyt jonkunkin aikaa, mutta että ehkä niin ennen kauden alkuun, tämän kauden alkuun, niin tuli sellainen olo, että tämä voisi olla viimeinen kausi. Että tilanne oli vähän 50-60 siinä vaiheessa ja ajattelin, ei nyt mitään takarajaa ollut lyönyt itselleni, mutta se, että kyllä niin halusin hyvissä ajoin tietää sitten, että jatkuuko uraa vai ei jatku, jotta pystyy sitten tekemään vähän niin kuin uran jälkeisiä suunnitelmia ja että saisi ne suunnitelmat niin kuin maaliin asti, että olisi valmiina sitten jotakin ja ennen joulua oikeastaan niin lopullinen päätös sitten tuli tehtyä, että tämä on viimeinen vuosi ja sitten tietysti niin siinä vaiheessa niin ensimmäinen ajatus itsellä oli, että ilman muuta haluan jatkaa Saipassa ja totta kai oli niin jotain puhetta jossain vaiheessa aikaisemmin on ollutkin ja näin, että joku rooli voisi löytyä ja siinä vaiheessa sitten istuttiin alas ja toimitusjohtaja kanssa ja eipä siinä sitten tarvinnut hirveän pitkää palaveria, että sieltä löytyi sopiva tai sellainen rooli, että mikä oli itselle tuntui mieluisalta ja mihin on niin kiva hypätä sitten mukaan. Mutta että pääasia, että saa edelleenkin jatkaa Saipassa hommia. No joo, eli hypätään toimiston puolelle, että myyntihommiin siihen niin apukädeksi ja sitten niin meillä on akatemiatoiminta ja siellä on sellainen reilun 10 pelaajan prospect-ryhmä, niin
siihen tavallaan pelaajille sellaiseksi tukihenkilöksi ja auttaa niitä pelaajia sitten mahdollista tulevaa ammattilaisuraa varten niin antamaan sinne puolelle apuja. Ja, mutta tietysti katsotaan, mihin se rooli sitten muotoutuu ajan kanssa, mutta että alkuuhan se on tutustumista jätkiä ja sitä luottamuksen rakentamista pelaajia kohtaan. Ja, että on kuitenkin erillään valmennuksesta, että varmasti tuun olemaan pelaajien kanssa jäälläkin ja oheisharjoituksissa ja näin, mutta että se, että pääsisi vähän enemmän sinne pelaajien ehkä niin kuin sielun maailmaakin sitten jossain vaiheessa sisälle ja saisi rakennettua sellaisen luottamussuhteen, että pojat voisi sitten puhua oikeastaan mistä vaan, on niin sitten peliin liittyvää tai siviilipuoleen liittyvää, että mutta sellainen tavallaan tukihenkilö pelaajille. No joo, muistoja tietysti on paljon ja jotkut hyviä ja jotkut ei niin hyviä, mutta käydään nyt positiivisia muistoja tuossa, mitä jää uran varrelta ja ehkä vähän niin kuin kannattajienkin suuntaa, että olen nähnyt pitkältä ajalta tämän Saipan kannattajien toiminnan ja miten se on kehittynyt. Ja alkuaikoina, kun itsekin aloitti, niin sehän oli varmaan aika lapsen kengissä vielä. Toki aina siellä on kannustusta ollut ja kannattajia ollut, mutta se kehitys, mitä on tässä oman uran aikana tapahtunut, niin se on ollut ihan valtava. Ja niin sieltä on niinku sellaisia yksittäisiä muistoja, on esimerkiksi Kouvola-peli. Kun fanit tuli junalla sinne, niin ja se oli jotain ihan uskomatonta silloin, kun näki sen keltaisen seinän siellä, kun tultiin jäälle. Et siinä kyllä meni enemmän kuin kylmät väreet silloin, ja se oli tosi niinku makea juttu. Ja ketä silloin siinä joukkueessa pelasi, niin siitä ollaan niinku puhuttu vieläkin, kun välillä nähdään tuolla noin, ketä muualle lähtenyt, niin se kyllä jäi ikuisiksi ajoiksi varmasti mieleen. Ja sitten niinku ihan mistä yksittäisistä jutuista sen huomasi sen kehityksen, niin oli ihan sama, tai on ihan sama missä päin Suomeen ollaan oltu, niin aina sieltä löytyy saipapaitaisia, on kaulahuivia, sun muuta rekvisiittaa, niin aina on niinku saipahenkistä porukkaa katsomassa ja ihan sama ollaan Oulussa tai missä vaan niin se kyllä niinku lämmittää mieltä aina. Ja sitten tietysti henkilökohtaisesti noi pelit 500, 600, 700 ja 800, niin ne on kyllä jäänyt mieleen. Ja se, miten fanit on niihin reagoinut ja järjestänyt jos jonkinnäköistä sinne katsomaan, että ne on kyllä ollut tosi niin kuin sellaisia tapahtumia, mitkä myöskin on jäänyt mieleen. Ja ehkä niistä kuitenkin noista se 700 peliä, niin se on jotenkin jäänyt itselleen. Kaikki on ollut hienoja, mutta se on jotenkin jäänyt itselleen kaikkein niin sellainen hienoimpan muistona. Ehkä sittenkin meillä oli vähän kopissakin, jokin se Tommi oli silloin DJ:nä, niin se soitti ennen alkulämmittelyä siellä sellaista musiikkia, mistä itse ehkä pitää, niin siellä soi ysäriä, niin se jäi jotenkin mieleen, että joukkuekin oli sen niin hienosti silloin järjestänyt ja tietysti fanit siihen päälle ja sitten tietysti nyt kun 800 peliä tuli, niin sain sen hienon taulun itestäni, minkä Eme ja Maalahan Kölli antoi sitten. Että tällaisia pieniä, mutta juttuja, mitkä on jäänyt kuitenkin itselleni mieleen. Ja suuri kiitos niistä kuuluu myös sitten faneille. Jees, aloittaa. Joo, Ville, on ollut hieno seurata, miten pikkupojasta on tullut iso mies ja nyt loppupeleissä niin
ollaan, nyt on ikää jo niin paljon, että nyt pitää ruveta laittaa hanskoja tiskiin, niin tuntuu oikeastaan vähän niin kuin sydäntä riippuu, että senkin puoleen, että huomaa, että itsekin on aika vanha, tuota, kun omat junioripelaajat rupeaa lopettaa sen takia, kun alkaa olla ikäkin. Ja tietysti on vähän kulumiakin jo erilaisia kolhuja kautta, mutta uskon, että sinulla tulee olemaan pitkä ura vielä tämän jälkeen jääkiekossa. Voit vaan miettiä ja valita, että mitä haluat tehdä, niin töitä riittää ihan vuoden varmasti. Et ei muuta kuin tervetuloa tälle puolelle vaan. No niin, morjes Ville ja terveisiä nyt sitten täältä vanhalta coachilta. Ja se olisi taas uuden oppiminen edessä ja sehän on sinulle tuttua puuhaa. Ei muuta kuin tervetuloa viettämään näitä uusia työpäiviä tänne pelaajauran jälkeen. Ja mielenkiinnolla tuun seuraamaan sitäkin, että mihin se tie vie tämän jälkeen. Että huikea ura takana ja olen tietysti etuoikeutettu, että olen saanut pienen matkan kulkea siinä mukana. Ja ei muuta kuin kiitos näistä kaikista huikeista vuosista, mitä on saatu seurata sinua ja onnea tuleva. Terve Kolle. Terve sieltä Jyväskylästä ja toivottavasti sinulla on ikimuistona ilta tänään kisapuistossa. Olet todellakin ansainnut sen. Oli hieno pelata sinun kanssa yhtä aikaa samassa joukkueessa. Olit silloin nuorempi kaveri, itse jo kokeneempi. Samalla tavalla sitten toisinpäin olla valmentajana sinun joukkueessa. Olit kapteenina joukkueessa. Tuli hyviä muistoja paljon, yhteisiä muistoja niin peli kuin valmennusvuosilta. Ja muista, punaviini juodaan lasista, ei tuopista. No niin, morjesta Köpi. Nyt oli jo siukin aika hypätä käyräryhmän puolelle tuonne kentän laidalle sieltä kaukalosta, mutta on ollut ilo ja kunnia olla matkassa mukana ja hengittää elää jääkiekkoa. Me uskon, että meidän matka jatkuu tästä eteenkin päin. Ja ei muuta kuin tsemppiä kaikkea tulevaa, mitä ikinä tästä päätät tästä eteenpäin tehdäkin. Kiitos Ville ennen kaikkea upeasta urasta ja siitä, että saan olla ystäväsi. Mukavia eläkepäiviä. Rakkaalle ystävälle Kohon Villelle äärimmäisen hyviä eläkepäiviä ja tervetuloa tänne Köpöukkojen joukkoon. Että eiköhän me keksitä jotain porukalla mitä tehdään. Morjes Köpi. Pitkä ja äärimmäisen kunnioitettava ura takana. Nyt vielä kerran Ecuador soimaa ja kova kotiajo. Tsemin jatkoa. Moi Kolle. Tervehdys täältä länsirannikolta sinne Etelä-Karjalaan. Olet yksi liigahistorian suurista, legenda, Saipan numero 8. Nauti ottelusta ja illasta. Arvostan sinua ja upeata uraasi. Ja terveyttä sinulle ja perheellesi.